Minun nimi on Manisha Mohat. Olen yleislääkäri. Valmistuin lääkäriksi vuonna 2016 Filippiineiltä. Sen jälkeen työskennellyt Nepalissa yliopistosairaalassa naisten ja synnytyksen osastolla. Seuraavaksi muutin Malediivilla ja siellä olin lomakeskuslääkärinä. Suomessa olin amanuenssina Oulun yliopistosairaalassa eri kirurgian osastolla. Tykkään lääkärin työstä, koska haluan auttaa ihmisiä ja oppia uusia asioita joka päivä. Olen ystävällinen, oma-aloiteinen, ahkera ja teen työ huolellisesti. Minä puhun englantia sujuvasti ja suomea hyvin. Opiskelen jatkuvasti suomen kieli, jotta voi ymmärtää potilas hyvin ja tehdä työ tiimissä. Opiskelun aikana sain Best in Thesis-palkinnon, jossa tutkin veden bakteereita. Tutkimustyö kiinnostaa minua. Tulevaisuudessa haluan yhdistää sen lääkärin työhön myös. Nykyään etsin töitä Suomessa, missä voi jatkaa oppimista ja tehdä parhaani potilaiden hyväksi. Jos haluat ottaa minun yhteyttä, tässä ovat minun yhteistiedot. Kiitos, että katsoitte minun videoni. Toivottavasti kuullaan pian.